Heipä hei arvoisa YouTube! Nyt ollaankin jossain ihan erilaisessa paikassa kuin mun videossa yleensä on oltu, paitsi kerran. Mä olen tullut ilmeisesti kirkolle. Tässä on Jakioisten kirkko. Kyllä. En ole tullut uskoon sen enempää kuin normaalistikaan, mutta oikeammin mä olen täällä tämän takia. Aivan meilläkin tässä pienessä kylässä on oma hautuusmaa ja siitä kun mä olin siellä Hämeenlinnan sairaalalla ja siellä oli se ortodoksinen hautuusmaa, niin mä kuvasin sitä, niin mä innostuin hieman ja ajattelin tulla sitten tännekin, koska tää tämmönen on. Kuvaamaan on erittäin kauniina päivänä, nyt on 30 astetta suunnilleen lämpötilaa ja tänne oli kiva polkea. Mun on itse asiassa pitänyt täällä aikaisemminkin joskus käydä, mutta ei ole sitten kuitenkaan tullut poljettua tänne asti, mutta nyt olen täällä ja ajattelin, että mä käytäis tää hautuusmaa tästä niin kuin ihan kokonaan läpi. Eli toi jatkuu kyllä ilmeisesti vielä tonne, että katsotaan tuoltakin vielä. Mä otin tosta ton kimballin mukaan, että saadaan sit vähän hienompaa kuvaa. Kun mä tavallaan kävelen tosta noin, niin se ei sit tärise niin paljon. Mutta joo, eiköhän aleta sit vaan tutkimaan paikkoja täältä tähän. No niin, nyt lähdetään sit katselemaan tätä paikkaa. Nyt tavallaan tullaan tänne niinku kirkon pihaa tämmöstä. Vähän niinku sivulta, mutta tämä on aika jännästi niin kuin näkyy, niin tässä on nimet tälläkin puolella, kun näissä muissa sitten taas niin ei oo, että nimet tulee näin päin. Onkohan tuo semmonen tuplakivi, että tällä toisellakin puolella on sitten maininta. Juu, kyllä. Semmoinenhan se on. Täältä löytyy tämmönen hieno muistokivi. Jokioisten karjalaiset ovat 54 tämmösen laittaneet menetetyn Karjalan pyhiin Jumalan puistoihin kätkettyjen vainajien muistolle pystyttivät Jokioisten karjalaiset 1954. Ja siinä on sitten vaakuna. Monestakin asiasta tuttu. Täällä on vähän niin kuin näitä vuosia kun katselee, niin nämä ilmeisesti ihan järjestyksessä on vai onko. Tuolla on synnytty 1895, tuossa 1878. Ehkä ne on sille jotenkin koitettu laittaa sen mukaan. Synnytty. Tässä on tämmösiä sukuhautoja. Joo, mennään sitten tuonne päin. Ja tällä puolella on sitten hautakivetkin niin päin, että nimet on täällä. Se on hieno tämmönen, voisi sanoa jopa muuri. Ilmeisesti sukuhauta tässäkin. Tila on vielä. Joo. Ja tässä sitten
on edustettuna hyvinkin vanha hauta. 1246 syntynyt, kuollut. Itse asiassa ei sit oikein ole selvä. Kuten tässäkin. Voisikohan tässä jopa ehkä ne vanhimmat? Mä en tiedä yhtään, kun en ole täällä vielä ollut aikaisemmin. Niin. No. 1851, kun tuossa on. Kauppias. Joo. Kauppiat on olleet kylällä varmaan aika tärkeitä aikoinaan. Tuolla pidemmällä on sitten tuommoinen klassisempi hauta taas. Tai tuommoinen risti. Talon isäntä Alexander. Tässäkin on tämmönen isompi muuri, missä on sit nimi ja... Niin no, mikä siinä muuta on, mut mikäs tuolla on? Saadaankohan me tosta mennä? Mä en oikein tiedä. Mä en osaa käyttäytyä tämmöisissä paikoissa. Tässäkin on tämmönen rautainen. Siellä on jopa ihan 1839 syntynyt, kuollut 1922 ilmeisesti. Ja nimi on, no, itse asiassa tästä näytöltä saa paremmin selvää. Joo, selvää. Selvä. Ja tuolla on sitten ilmeisesti, olisiko vaimo alempana. Ja nämä vanhat on niin kuin niissä on aina sitä. Seköhän tässä on. No. Täällä vähän tälle ei hirveästi on niin kuin tapana Suomessa laittaa näitä kasvoja tuohon, mutta hieno juttu. Juho Tuominen. Roosa Anna Maria. Hieno, hieno hauta. Tää on oikein tämmönen niinku... On tyyliä. On tyyliä, juu. Niin, se mikä kiinnosti, niin mennään tästä... Tästä vierestä. Mitäs täällä mainitaan? Tänne on tehty tämmönen pyramidi. En tiedä mikä juttu tää on. Karl Johan Sternwall vai niinkö? Luenko mä ihan oikein? Sitä on, siitä on todella vaikea saada selvää. Ilmeisesti tota on käyty niinku laittamassa uusiksikin, mutta se on niin paksu, että se ei siitä ota selkoa. 1215 ilmeisesti on kuitenkin sitten. Ja sitten täällä on. Joo, on aika jännä. Onkohan tossa ollut sitten kanssa niinku kasvokuva? Miksikä niitä sanotaan? Tämmönen. Mielenkiintoinen. Tiedä, miksi sinne näkee sisällä? Mikä tää niinku on? Onks nää jotain? Niitä, mitä ne on? No niitä mansoneita. Varmaan.
Katsotaan tuolta vierestä vielä. Tää takaa sitten. Siellä on jo kanssa vanha plakaatti, missä ei sit lue mitään enää. Kai siinä joskus on lukenut. Mielenkiintoinen. No. Ja sit täällä on tämmönen klassinen kanssa. Tässä ei tarvitse olla kyllä mitään, mutta eikö tää, että tämmönenkin on niinku yleensä hauta. Amerikoissa vanhoissa hautausmaissa, niin siellä on tämmösiä. Siellä on niinku hauta sisällä tai parikin. En tiedä sit, kun tässä ei nyt ole mitään mainintaa, tuolla on vaan joku rehu. Niin, lukiskohan tossa porttien puolella. Ei, siinä on varmaan lukenut sit joskus. No. Mielenkiintoista, kyllä. Vanhaa. Käytän OnePlusan omaa kameraa taas, niin pitää itse painaa tuo kiinni, ettei se yllätä se 5 minuutin rajoitus. Siinä on koura sukuhauta. Miten ne on laittanut? Herra on minun paimeneni. Joo. Hyvä. Eiköhän yleisiä ole vielä nimet, niin kuin Amanda. Matilda on, sitä on tullut, niin kuin, sitä on kuullut. Amanda ei hirveemmin ole enää. Niin kuin Saima esimerkiksi tässä on. No. Ja sitten tässäkin tämmöinen. Näillä hautatyylillä on varmaan omat nimensä, mutta en mä semmosista mitään tiedä. Tässä on taas tämmönen. Joo. Kuten tuollakin. Ja nää on siis hautoja tässä niinku tämän kirkkorakennuksen ympärillä. Mä en tiedä, me ei varmaan enää tänään sinne päästä. Pitää tulla kuvaamaan sieltä sitten joku toinen kerta. No nyt kyllä. Napataan täältä tätä. Videomateriaalia. Tässä on sitten tämmönen pystymallinen. Mut tässä on paljon nimiä myöskin. Onko tässä niinku jokaisessa? Joo. Ihan mielenkiintoinen hautakivi sukuhaudaksi. Kyllä. Tänne on saatu 2 hautaa, tai siis hautakiveä sisälle. Et ilmeisesti, olisiko tila loppunut kesken sitten, vai onko nämä ihan samoihin aikoihin laitettu? Siitä ei oikein näe, mitä siellä sanotaan. Mutta kyllä on. Kyllähän tää joidenkin mielestä varmaan vähän outoa on, kun käyn täällä kuvaamassa, mutta on vähän lyhyt tila. Täällä on sankarihautoja ilmeisesti. Kyllä. Kiitosta vaan. No
Joo. Niin tota... Kyllä mun mielestä tää on semmonen... Tää on kaunista. Tämähän on puisto. Miksei tätäkin ikuistaisi omiin videoihin? En mä täällä missään kummitusjahdissa nyt erityisemmin ole, mutta ei sitä koskaan tiedä, mitä sitten kamera nappaa. Siellä tulee tommonen, mennään katsomaan. Tähän yllättää. Tää on siis aika pieni, mutta aika iso kuitenkin sitten tämä Jokioisten, onko se nyt Jokioisten hautuusmaa, hautuumaa, miten se sanotaan. Täällä on jopa tämmönen suihkulähde tai tämmönen lampi laitettu, mikä tähän nyt on. Siellä ei nyt vielä vettä oo, mutta varmaan sinne tulee. Tykö vie heidät virvoittavien vesilähteitten. Joo. Aivan. Sinne sitten. En tiedä mitä tässä sit on. Mutta on ihan kiva tämmönen juttu tähän laitettu. Siitä on otettu, vai onkohan siihen tulossa? Siitä on ilmeisesti otettu tuolta reunoilta tuolta niin näitä kiviä. Että on vähän niin kuin ollut remontissa. Olisiko näin? Tässä on sukunimi, mikä on aina vähän... Tässä on niin kuin mielenkiintoinen. Kopra. Mutta hyvinkin yleisessä käydessä oleva nimi. Yllättävän, vaikka se tuommoinen harvinaiselta kuulostaakin. Siellä on sitten taas vanha kivi. Ei nuokaan nyt ihan uusia ole, että tää vieressä on, mutta vähän huonommin säilynyt. Noista lähtee nuo nimet ja sekin on vähän, mä mietin jo silloin siellä Hämeenlinnassa kuvatessa, että pitäisikö niinku sen hautuusmaan tavallaan pitää huoli siitä, että ne nimet pysyy siinä vai ei. Mutta miten se niinku on. Siinäkin on iso muuri taas. Ja siellä on ilmeisesti se iso herra niinku on tuossa kuvassa sitten. Björn. Erik Gustav. Ja siinä on sitten hänen kuvansa, jossa nyt näkyy, mutta ei oikein taida näkyä. On niin kirkasta. Johansson on tuossa. Tuolla onkin jo uutta hautakiveä tulossa. Olisiko se tuohon tulossa? Tuolla on vanhaa, käydään katsomassa. Tässä on tilaa. Tai no, en tiedä miten paljon, mutta ilmeisesti on. Tämä on kiinnostaa kovasti tässä. Limber. Se on niinku näin. Ja siellä on ilmeisesti niinku kolme nimeä siinä on, taitaa olla. Kyllä.
Tosiaan, jos näette jotain eriskummallista, niin kirjoittakaa kommenttia sitten. Mutta on. Hirtanen on siinä 1977 on ilmeisesti otettu ensimmäisen kerran. Ei, kun se meneekin toisinpäin. Eli alla on vanhin. 1923-1947. Kyllä, kyllä. Minun sukuanihan täällä ei oo haudattuna, että kun mä oon niitä uusasukkaita alueella. Tässäkin on sitten tämmönen vähän harvinaisempi, erikoinen hautakivi mäen päällä. Siellä on Martti ja se ilmeisesti odottaa sit vielä vierelleen. No ei taida. 78 on Martti mennyt. Mut hieno on risti. Tuolla perälläkin on yksi, näyttää olevan todella vanha hautakivi sitten. Nehän on niinku kaikista mielenkiintoisempia, tommoset just niinku vanhat. Mennään tuonne, tuolla on perällä tuommoinen isompi, niin käydään katsoa sitä. Tämä on varmaan ylläpidetty. Niin se on korjattu silloin, kun on viimeisin tullut 2010, niin se on sitten laitettu uusiksi. Ja hyvä. Joo, tuolla oli sillään niin päin, että ensimmäisenä minä oli alimpana niin nimissä, niin mä tiedän, onko siellä joku järjestys, että mitä se pitää näihin kirjoittaa. Mikä ihme? Skutnab. No siinä on Skutnab. No. Siellä on joutsenia. Siinä on nyt edessä. No niin, meni poikki, kun puhelin ilmoitti olevansa liian kuuma. Täällä on 30 astetta lämmintä auringossa. Tai no, siis auringossa enemmänkin. Niin mentiin vähän jäähylle, mutta tuossa on niin kuin näkyy, niin siinä on kaksi joutsenta. Tai se näkyy just se just. Aika hieno. Mutta on kyllä sukunimi harvinainen, että Skutnab, en ole kyllä kuullut semmoista, ainakaan en muista, että olisin kuullut. Semmoinen. Mutta hieno on. Nämä on mitenkäs päin. Siellä on onko
onko tuota... Näistä ei kyllä oikein taida saada selvää. Se voi olla, että se näkyy videolla paremmin. Mutta selvää ei oikein saa, kyllä en pysty sitä niin kuin lukemaan teille. Semmonen. Kävelään nyt tää tosta takaisin ja käydään tuolla sitten vielä tuolla päin katsomassa. Kyllä onnistui sitten hieno päivä tälle suunnitellulle reissulle. Mun piti kyllä tulla jo aamupäivällä, mutta silloin ei vielä päässyt. Tuossa on sitten se suihkulähde tai se tältä puolelta. Tuoltakin olisi kiva mennä, mutta siellä ei mene mitään tietä. Tai kävelytietä tuolta takaa. Niin mä nyt viitti mennä tonne niinku kävelemään vaan hautojen yli. Katsotaan tässä nyt sitten. Siinä on kanssa yksi hieno hautakivi. Siellä on sankarihautoja. Ilmeisesti. Tuosta näkee nimiä, joita tässä sitten lepää. Ja sitten täältä löytyy toinen rivi. Itse asiassa kaksi riviä. Tuollakin on vielä yksi nimi, kyltti. Täällä näitä. Ja hienoa, että ne löytyy, niin kun ne on laitettu myös tämmösiin myös. Niin siitä voi sitten jokainen katsella nimiä ja miettiä, että löytyisikö sieltä joku omasta suvusta. Selkeämmin näkee kuin noista kivistä. No, ehkä tähän tarkoitukseen. No. Eipä nuo linnut sitä ymmärrä. Mutta sitä on kyllä pommitettu oikein urakalla. Olikohan tuo nyt oikea sanavalinta? Tätäkö me kuvattiin jo aikaisemmin? Se on hyvä, kun mä tunnen, että mulla käsi heiluu, mutta hieno nähdä, että toi kuva ei juurikaan heilua. Kyllä tää gimballi toimii.
oikeastaan käsi kärisee vähän sen. Joo, tässä me kuvattiin aikaisemmin. Käydään nyt sitten tästä mennään. Siis kyllä tää iso on paikka. Hautuusmaa, no niin ne nyt tuppaa olemaan. Lasi. Siinä on kanssa meidän erikoisempi sukunimi Mandeli. Eila. Ar. No. Olisiko se jotain saksalaisuutta? Saksalaisuutta. Niin. Tämä ei hirveän vauhdikas video ole, mutta nyt vähän muuta sitten. Ja täällä on sitten tilaa. Tilaa on ilmeisesti. Tää on sitä, olisiko täältä vähän tuoreempaa puolta sitten. Nähdään noista vuosista. 90 lukua kyllä. 2000, juu. Kyllä. Ja nää on tälleen vinossa tässä näin, että nää ei oo niinku suoraan. Onks tästä? Niin, no tieltä näkee nimen. Ei siinä mitään muuta pointtia ole. Joo. Kyllä on. Kyllä on hienoa. Tai no. Voiko sitä näin sanoa hautuusmaalla, mutta taistavaa. Tässä on joku huoltorakennus tullut. Täälläkin on sitten vielä hautoja täälläkin takana. Mitäs vuosia nää on? Onks nää tuoreita kanssa? Juu, siellä on kuoltu 2015. Nääkin on aika uusia. Tää on kyllä hienon näköinen paikka. Tuolla on tommonen kiva paikka kävellä tuolla. Joo.
Noin. Tuommoinen reissu se nyt oli sitten tuolla Kimpallilla kuvattu. Ihan hyvä paikka testata sinänsä, kun maa on tasasta, niin näkee hyvin sen, että miten paljon se sitä tärinää oikeastaan. No eihän se sitä tärinää, mutta heilumista sinänsä niin kuin, pystyy suodattaa pois. Mutta me ollaan nyt vielä tässä täällä niin kuin, missä on näitä uusia kanssa ja tuon rakennuksen, missä me ollaan. Niin, siis tuo rakennuksen takana on siis vielä iso alue tätä. Me voitais nyt tämän kameran kanssa sit vielä tämmönen selfie juttu tehdä tässä näin. Kun tuolla sitten puhelimella tää nyt ei onnistu niin hyvin. Mut siis se on ihan hassu, että miten monta vuotta mäkin nyt täällä on asunut, niin täällä ei ole koskaan käynyt. Tää on tämmönen oikein kiva paikka käydä kävelyllä ja silleen. Tää on hieno paikka niin eläville kuin kuolleillekin sit ilmeisesti. Täällä on, kyllähän täälläkin on vanhoja vuosia. Tuolla on 80-luvulla on mennyt ja joo. No, näitä nyt on täällä vähän sekaisin sitten autoja. Mutta siis tää on niinku, mä tänne olisin voinut tulla aikaisemmin kävellä, jos mä olisin niinku tiennyt, että tää on näin laaja mesta. Nyt ei näy mitään, nyt näkyy. No. On kyllä nyt niin hyvä päivä. Mä tonne Instaakin laitoin 30 astetta ilmatti. Onko se nyt Wetterhanneli, että keltä se nyt hakee sen lämpötilan. Joo, tästä mä puhuin tuossa aikaisemmin, ennen kuin lopetin tuolla Kimpalilla kuvaamisen. Eli tässä on tämmönen kiva risteyskohta, jossa voisi istuskella. Tuohon ilmeisesti tulee vettä sitten aikanaan. Ja sit nää itse asiassa tähän niinku nousee. Tää on niinku mäellä nää haudat. Tää on oikein hienon näköinen. Nimenomaan tämä. En tiedä miten se siihen videolle tulee, mut ne niin kuin nousee, aika reilustikin nousee tää. Tosi hieno. Joo, siihen tulee sitten vettä ja tässä on kiva sitten istuskella ja murkinoida vaikka samalla. Joo. Ja tuolla on sitten kirkko. Pieni kirkkohan se on, mutta tää on Jokioisilla. Se on harvinaista nyt ylipäätänsä, että täällä on oma kirkko. Meillähän on tässä tää hieno suuni. Mennäis kattoo, tuolla on tommonen isompi plakaatti, niin käydäs kattoo mitä siinä muistutetaan. 1918 mainitaan, että nyt varmaan tulee vähän enemmän sitä huojuvaa kuvaa sitten, kun tää ihan käsipelillä menee nyt tämä. Mutta ei mene kauaa, koska mä tilasin semmosen erillisen pidikkeen ajatellen juurikin tätä kameraa. Niin mä saan siihen ylös salamavalon tai niinku ledivalon, tai sitten mä voin laittaa vaikka siihen kännykän, että mä tein näitä juttuja niin kännykästä liveä ja sitten kuvata tavallaan sen paremman version tällä kameralla. 1918. Kerro jälkipolville, väkivalta vaikka pirstosi meitä, niin päivä on nouseva uusi. Kummulta tältä on versova vapaus. Kansalaissodan ja sitä seuranneen
terrorin uhreina henkeensä menettäneiden muistoa kunnioittaen. Joo, pystyttävät Lounais-Hämeen työväenjärjestöt. Eli onko tää niinku, nyt niinku Punaisilta tämmönen muisto? Kyllä varmaan sit niin. No, kaikki ne vääryydet oli. On väärin tietenkin. Eihän siitä pääse mihinkään. Joo. Tuosta tuli mieleen vaan semmoinen, että politiikka on aivan perse. Nyt pitää näin päin. No niin. Aurinko on nyt niinku tuolla. Joo. Mennään tuosta tuohon mun pyörälle, niin pääsen sitten jo lähtemään. Tää puoli on varmaan otettu käyttöön sit siinä 80-luvun alussa. Tuossa oli 82. Tää on silloin varmaan niinku on tarvittu tämä alue sitten. Tää nyt pitää ottaa huomioon toi auringon tekemä efekti, kun mä jään niin sanotusti varjoon. Joo. Tämmönen retki joo tuli tänään tehtyä. Ja nyt kun se tulee niin sit mä lähden kiertämään noita autiotaloja ja semmosia, niin tulee enemmän sitä materiaalia ulkoilta. Tietokoneilua tulee, no nyt on ollut aika rauhallista sen osalta, että mitään uutta ei ole tarvinnut hankkia. Ei ole tullut säätämistäkään, mutta joo, katsellaan nyt mitä tuleva tuo. Täältä tähän.